Mä oon kaksipuolinen huivi, rakkauden symboli on tää nimi. Kolmio taas. Ja sitten ruuvataan. Kaupaan. Tehdään vähän monimutkaisempi solmu, eli lisätään vaiheita. Ja sillä sitten pyritään sitä symmetrisyyttä myös lisäämään. Eli tämä seuraava solmu on myös Windsor-solmuna tunnettu. Eli samalla tavalla haetaan se oma pituus, lähdetään iso solmu yli. Ja tässä vaiheessa sitten aikaisemmin vietiin alakautta ympäri, ja nyt viedäänkin alakautta läpi. Ensimmäisen kerran. Sitten pyöräytetään alakautta ympäri ja viedään uudelleen yläkautta läpi. Ja nyt tässä kohtaa pikkasen ehkä semmonen symmetrisen oloinen solmu siinä kohtaa. Ja sen jälkeen sitten viimeinen silaus, aina se palkitsevin yläkautta ympäri ja alakautta läpi. Ja sen jälkeen sitten sujautetaan se solmu sitten vielä kertaalleen läpi. Ja varsinkin tää solmu meikäläisellä tykkää vaatii vähän enemmän peilin käyttöä tässä loppuvaiheessa varsinkin, että sen saa semmoiseen kuntoon, että sitä kehtaa sitten pitää. Ja taskuliina, eli nykypäivänä varsinkin nuorten keskuudessa tosi trendikäs ja on niinku nuorilla semmonen, että tykkää käyttää myös ilman solmioa tai ilman rusettia, pelkkä taskuliina. Sitten sullotaan sinne taskuun ja pyritään saamaan semmonen hieno kolmio siinä sitten aikaiseksi.